Mulla on sellainen suunnitelma tässä, että mä puhun ensin vähän hoitoon liittyvistä infektioista yleensä, että muistetaan, minkä kanssa ollaan tekemisessä, ja sitten siitä seurannasta muutama sana ja resistenssitilanteen seurantatyökalusta. Tämä nyt osittain menee tuon Jarin esityksen kanssa luonnollisesti päällekkäin, mutta keskitytään siinä sitten enemmän siihen niihin hoitoon liittyviin infektioihin ja sitten loppuun tuommoinen katsaus siitä resistenssitilanteesta. Nykyään tosiaan ei, puhutaan enemmän hoitoon liittyvistä infektioista kuin sairaalainfektioista, joka olisi vanha termi, mutta sairaalainfektiokin vielä on ihan käypäinen ilmaisu niille infektioille, jotka sen sairaalahoidon aikana alkaa. Tässä on totuttu käyttämään tämmöistä kahden vuorokauden aikarajaa, että paikallinen tai yleistynyt infektio, joka ei ollut silloin todettavissa, kun hoito alkoi, eikä myöskään itämässä. Ja tämmöiset infektiot voi toki ilmaantua vasta sitten tai tulla esiin sitten vasta, kun sairaalasta on päästy pois, koska varsinkin nyt, kun hoitoajat lyhenee ja polikliinisia toimenpiteitä tehdään ihan yleisesti. Ja voi siis olla seurausta edellisiltä hoitojaksolta, mutta on silti ihan yhtä lailla hoitoon liittyvä toki. Ne hoitoon liittyvien infektioiden aiheuttajat voi olla potilaan omasta mikrobifloorasta, mikä on se yleisempi tilanne, tai sitten siitä sairaalaympäristöstä tai henkilökunnasta tai toisista potilaista siirtyneitä aiheuttajia. Ja tosiaan kolonisaatio ei lasketa infektioksi näissä tapauksissa, että kolonisaation näytteistä eristetyt kannat on toki tärkeitä epidemiatilanteissa ja just näissä tällaisissa tilanteissa, jolloin se aiheuttaja on siis, ei ole siis niitä elimistön omia mikrobeja alun perin. Sitten seurannasta, niin seurantamääritelmistä, että ne on hyvin monimutkaisia usein. Ne on yhdistelmä kliinisiä löydöksiä, mikrobiologisia löydöksiä tai radiologisia löydöksiä. Sitten tämmöinen poikkeuspopula on vastasyntyneet ja synnyttäjät, joiden osalta niin kuin lähestulkoon kaikki infektiot katsotaan hoitoon liittyviksi, riippumatta siitä, onko ne tavallaan niin kuin varsinaisesti siellä sairaalaympäristössä tai hoitoon liittyen syntynyt. Aiheuttajan mikrobeilla on kaikenlaisia reservuaareja, eli voi olla tosiaan potilaasta tai toisista potilaista tai ympäristöstä. Vesi voi olla tosiaan näissä pseudomonas-tapauksissa semmoinen lähde, tai sitten toki henkilökunta voi olla infektion lähde. Ja kaikista sairaimmat potilaat on tosi alttiita niille infektioille, ja siihen vaikuttaa hoito, perustauti, ja todella nämä ihon läpäisevät ja limakalvoilla olevat vierasesineet, hengitysputket ja katetrit ja semmoiset. Sairaala on monimutkainen tämmöinen suuren riskin ympäristö, että siellä niin kuin torjuntatoimet voi olla hyvin monimutkaisia myös. No sitten tästä vielä tarkemmin, niin potilaan ominaisuudet ja se, minkälaista hoitoa hän tarvitsee, niin vaikuttaa kovasti siihen, että semmoisetkin mikrobit, jotka ei välttämättä terveelle ihmiselle ole millään lailla haitallisia, niin voivat aiheuttaa vakavia infektioita tämmöisessä tilanteessa. Tässä on nyt tämmöinen tehohoidossa oleva keskonen esimerkkinä. Mikrobin ominaisuudet vaikuttaa, jos se juuri nämä biofilmin muodostusominaisuudet on tärkeitä tämmöisissä katetri-infektioissa, ja toki niin kuin se mikrobipirulenssi sinänsä vaikuttaa myös, mutta että ja sitten ympäristö ja siivous, tämmöiset asiat on tärkeitä. Et tässä on nyt esimerkki tuossa kuvassa niistä paikoista tämmöisessä potilashuoneessa, jossa vankomysiiniresistentti enterokokki on viljelyssä saatu kiinni. Ja sitten on ne henkilökunnan kädet. Ne on kaikista yleisin reitti, mitä kautta sairaalassa epidemiat leviää.
käsihygienian merkitys on tosi, tosi tärkeä. No sitten lyhyesti tästä hoitoon liittyvien infektioiden seurannasta, niin se on niin kuin hyvä mieltää, että se on aika paljon enemmän kuin pelkästään niiden infektioiden rekisteröimistä. Kun puhutaan jatkuvasta seurannasta, niin järjestelmällinen ja jatkuva tietojen keruu, jossa käytetään aina niitä samoja kriteereitä, niin se on lähtökohta toki, mutta se, että sille kerätylle aineistolle tehdään jotain, eli katsotaan, mitä se pitää sisällään ja yritetään miettiä, että mistä asiat johtuu, niin se on vähintään yhtä tärkeää. Ja sitten se, mikä voisi johtaa johonkin toimintaan, niin se palaute on myös oleellinen osa tätä seurantaa. Ja toki se, että ne tulokset välitetään niille, jotka niitä tuloksia tai tätä tietoa tarvitsee, niin ajantasaisesti ja sillä tavalla, että se on ymmärrettävää. Että hoitavat yksiköt toki, mutta myös sairaalan tai hoitolaitoksen hallinto on näitä ensisijaisia kohteita. Sitten tähän voidaan lisätä toki niin kuin potilaat ja omaiset ja muut, mutta tavoitteena torjuntatoimien kohdistaminen niin, että niitä infektioita saadaan ehkäistyä. No sitten tästä käytännön hommasta määritelmistä sanoinkin jo, että ne on yhdistelmä erilaisia löydöksiä ja tavoitteena on mahdollisimman tasalaatuisen tiedon kerääminen, ettei puhuta omenoista ja päärynöistä samana asiana, vaan että kerätään tietoa samasta asiasta eri aikoina. Ja näin periaatteessa voitaisiin ajatella, että niitä lukuja voidaan sitten vertailla eri ajanjaksoina ainakin samassa paikassa, mutta mahdollisesti myös ne voi olla eri paikoissakin sitten enemmän samankaltaisia. Näitä seurantaverkostoja on eri maissa ja eri alueilla hurjasti. Tässä on vain muutama esimerkki, mutta on hyvä tiedostaa, että eri seurantaverkostoilla on usein hiukan erilaiset ne määritelmät, eli niitä lukuja, mitä eri verkostot ilmoittaa, niin niitä ei kyllä ihan suoraan voi eikä kannata vertailla. USA:ssa on tämä nykyään NHSn lyhenteellä kulkeva systeemi, joka on varmaan ollut se USA on tässä ollut niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä isoja systeemeitä pystyttämässä, ja sielläkin on systeemit vaihtunut aikojen saatossa niin, että puhutaan nyt ihan erilaisesta asiasta kuin vielä parikymmentä vuotta sitten. Saksassa on tämmöinen KIS-järjestelmä ja meillä Suomessa tämä Siro, josta kohta puhun lisää. Sitten näistä ECDCin seurantaverkostoista niin on tosiaan infektioille periaatteessa oma blokkinsa ja sitten mikrobilääkekulutukselle omansa ja tälle antibioottiresistenssille tai mikrobilääkeresistenssille omansa. Ja nämä toki toimii aika lailla yhdessäkin, mutta nämä on tämmöisiä lyhenteitä, mitä saattaa vilahdella, niin se on hyvä tietää, mistä puhutaan. No sitten, minkälaisia työkaluja meillä on tähän seurantaan Suomessa? Tartuntatautirekisteri on toki, siellä ei erikseen niin kuin erotella avoperäisiä ja hoitoon liittyviä infektioita, mutta että jotain osviittaa trendeistä sieltä toki voidaan sellaisenaankin saada, ja sitten näitä tietoja yhdistelemällä niin voidaan sitä tietoa hyödyntää vielä paremmin. Ja siellä on tätä resistenssitietoa, niin kuin kuulimme äsken, niin kantajista näiden neljän mikrobiryhmän osalta ja sitten toisaalta veri- ja likvorilöydöksissä, niin voidaan arvioida invasiivisten infektioiden resistenssitilannetta aika hyvin. Sitten on sairaalainfektio-ohjelman oma tietokanta, johon kerätään myös näiden hoitoon liittyvistä infektioista tai niihin liittyvistä mikrobilöydöksistä resistenssiominaisuuksia. Ja ne on siellä infektiotyypeittäin. Sitten tämän ECDCin seurantaverkostojen seurantadatan lisäksi niin sitten on tehty näitä prevalenssitutkimuksia akuuttisairaaloissa ja pitkäaikaislaitoksissa, ja näiden tutkimusten yhteydessä kerätään niihin hoitoon liittyviin infektioihin liittyvää
resistenssitietoa, siis sellaisena poikkileikkaustutkimuksena. No, mulla on aika samanlaiset kuvat kuin Jarilla äsken tuossa, että tässä on vaan näitä trendejä. Nämä on ihan löydösmääriä, eli ei ilmaantuvuuksia, mutta että aika toi sininen viiva, toi, ei kun, tämä onkin, mä en osaa käyttää tätä. Missä täällä on se? No, nyt me ollaan ihan hukassa. Näin. Niin vihreä viiva on siis MRSA-löydökset numeroina ja sininen viiva invasiiviset aureukset sekä herkät että resistentit. Ja sitten toi harmaa viiva tuolla alla kuvastaa niitä invasiivisia verilikvorilöydöksiä MRSAta. Ja jos ei nyt ajattele edes näitä resistenttejä kantoja, niin toi aureuksen tapausmäärien kasvu invasiivisten aureusten, niin se on kyllä kieltämättä aika huolestuttavan näköinen, ja se on, meillä on kyllä aikomuksena vähän selvittää, että mikä osa siitä on sitä hoitoon liittyvää ja mikä avoperäistä. Mutta se selvitystyö on vasta suunnitteluasteella tai aika alussa. No sitten EKOL:sta tämä sama homma, eli mä oon nyt oikonut tämän ESBL-asian kanssa niin, että mä kutsun näitä ESBL:iksi, vaikka tässä nyt siitä kefalosporiiniresistenssistä lieneekin kyse. Mutta samanlainen trendi näissä invasiivissa EKOL:issa nähdään, ja näissä, myös näissä ESBL-EKOL:issa niin toi on selkeämmin hiukan nouseva toi trendi. Ja näistä on vähän sama ajatus, että täytyisi selvittää, mikä on hoitoon liittyvää ja mikä ei. Sitten tässä otin vaan nämä vankomysiiniresistentit enterokokit, niin ihan vaan näyttääkseni, että tämä on aika vaihteleva tämä löydösten määrä vuosittain. Tässä on nyt 2010 lähtien näitä, että riippuu aika paljon siitä, että onko tämmöisiä hoitolaitosepidemioita vai ei. Että tuossa esimerkiksi viime vuodella tuo luku on selvästi isompi kuin muutamana aikaisempana vuotena, mutta että useita hoitolaitosryvästymiä oli viime vuonna. Tämä johtuu siitä, että invasiivisia kantoja on vain muutama, mutta ja joinain vuosina ei ollenkaan. Mutta ja sitten tässä oli nyt uutena asiana, että viime vuonna kaikki nuo ryvästymät tyypitettiin tuolla koko genomisekvenoinnilla, mistä Laura kohta puhuu lisää. Ja sitten näistä CPE-löydöksistä, eli karbapenemaasi tuottavista enterobakteereista, niin tässä nyt on se sama asia, että bakteerikantojen määrä ja potilaiden määrä niin kuin uusien löydösten per vuosi niin on kyllä selkeästi kasvussa, vaikka nämä tapausmäärät toistaiseksi on aika pieniä. Sitten se, mikä on oleellista kanssa, niin hoitolaitosryvästymiä on todettu viime vuosina muutamia. Ja näistäkin kuullaan niitä käytännön kokemuksia lisää. No, sitten tähän sairaalainfektio-ohjelmaan. Tämä lienee monille tuttu, mutta kertauksena se, että tähän asti tämä seuranta on ollut Suomessa täysin niin kuin vapaaehtoisuuteen perustuvaa ja luottamuksellisuuteen perustavaa. Eli kukin sairaala on itse voinut päättää, että osallistuuko ja mihin osallistuu. Ja tätä on Outi pyörittänyt alusta asti ja yhteistyökokoukset on pyörinyt vuosikausia ja on niin kuin periaatteessa tämmöinen vuorovaikutus olemassa, että sairaalat on voinut vähän toivoakin, että minkälaista aktiviteettia on, mutta ja näin tämä varmasti jatkuukin. Sairaalainfektio-ohjelman puitteissa niin on tämmöinen ohjekokoelma karttunut, eli siellä on verkkosivuilla erilaisista varotoimista, eristämisestä ja käsihygieniasta ohjeita vapaasti kaikkien haettavilla. Sitten tämmöinen uudempi asia on se, että nämä Siron yhteenvetoraportit on nykyään kanssa ihan julkisia ja kaikkien saatavilla. Ne sairaalat, jotka osallistuvat, niin heillä on pääsy myös oman sairaalansa raportteihin. He voivat tavallaan verrata niitä omia lukujansa näihin
kaikkien sairaaloiden lukuihin. Nyt uusi tartuntatautilaki astui voimaan reilu kuukausi sitten, se, että miten tämä tulee nyt muuttumaan sen myötä, niin se on vielä vähän neuvotteluvaiheessa, ja Outi siitä puhuu lisää, niin mä en mene siihen sen enempää, mutta muutoksia tähän on nyt tulossa. Katsokaamme, mitä on tiedossa tässä lähivuosina. No tästä meidän seurantaosioista vielä kertauksena, että siis veriviljelypositiiviset infektiot on ne, mitä on seurattu alusta asti, samoin leikkausalueen infektiot. Ja tuossa on nyt toi ensimmäinen numero tuossa otsikon perässä kuvastaa sitä, mistä aloitettiin, ja toi viimeinen nykytilannetta, että on pienestä lähdettiin, mutta aika moni on kuitenkin mukana. Veriviljelypositiivisia infektioita seurataan periaatteessa niin kuin koko sairaalan laajuisesti, ja se on niin kuin laboratoriopohjainen se lähtökohta, että sit sieltä etsitään niitä tapauksia ja hygieniahoitajat varmistaa, että täyttääkö ne tapausmääritelmät, ja sitten ne ilmoitetaan Siroon. Leikkausalueen infektioita on vuosien saatossa seurattu erilaisista leikkaustyypeistä, ja se aina joka vuosi on vähän erilainen se paletti ja se osallistujamäärä, mutta että näitä lonka- ja polven tekonivelleikkauksia on nyt niin kuin, se on niin kuin se suurin toimenpideryhmä. Sitten nämä Clostridium difficile infektiot tuli seurantaan 2008, ja tämä on myös tämmöinen sairaalan laajuinen. Eli kaikki erikoisalat ja potilasryhmät seurannassa näissä sairaaloissa, jotka osallistuvat. Sitten iso osa Siron toimintaa on ollut viime vuosina nämä prevalenssitutkimukset. 2005 oli tämä ensimmäinen kansallinen prevalenssi, joka oli ihan niin kuin kotimainen ponnistus. Ja sitten tehtiin muutama vuosi myöhemmin vastasyntyneiden teho- ja valvontayksiköissä samanlainen kotimainen. Se oli semmoinen toistettu prevalenssi, kun on niin pieniä yksiköitä, ja sitten on nämä EU-projektit niin ollut tässä 2010-luvulla pitkäaikaispuolella 2009 ja 2011 ja 2013 on tehty prevalenssitutkimuksia, ja nyt tulevana syksynä on sitten tarkoitus tehdä tämä HALT3-kartoitus. Pitkäaikaispuolella ja sitten akuuttisairaaloissa niin 2011 oli ensimmäinen tämmöinen EU-prevalenssi ja nyt viime syksynä sitten toinen. Ja näissä on ollut aika hyvä osanotto Suomessa, että valtaosa sairaaloista on tullut näihin mukaan, mikä on tosi hieno asia. No, sitten mä ajattelin itse asiassa näin, että katsotaan noita Siro-raportteja ihan tällä, mä näytän mistä ne löytyy ja mitä sieltä löytyy. Tämä onkin näköjään sulkenut itsensä, mutta eli www.thl.fi ja infektiotaudit, seuranta ja epidemiat ja sitten hoitoon liittyvät infektiot, niin päästään tänne Siron sivuille. Sitten täällä on sivussa tämmöinen otsikko kuin raportit, niin tästä pääsee näille julkisille raporttitiivisteille. Ja otetaan nyt vaikka veriviljelypositiiviset tuosta ensin, ja täältä voi valita täältä sivusta tämän vuoden. Ja nyt jos katsoo vaikka koko seuranta-aikana, niin nähdään, että sairaaloita on ollut mukana 20 kautta aikain. Potilaiden määrä ja infektioiden määrä on kohtuullisen isoksi jo päässyt. Ja täällä on sorteerattu näitä infektioita erikoisalojen mukaan ja altistavien tekijöiden mukaan. Ja sitten onko primaarinen vai sekundaarinen infektio, eli onko siellä joku virtsatieinfektio tai keuhkokuumessa veriviljelypositiivisen infektion takana esimerkiksi. Ja sitten täällä on näitä vielä näitä sekundaarisista, että mikä infektio siellä on ollut niin kuin takana. Ja sitten on aiheuttajamikrobeittain jaoteltuna. Ja sitten täällä on tämä resistenssiasia.
Eli täällä on gram-positiiviset omana taulukkona, ja tässä on näitä yleisimpiä aiheuttajia, koagulasinegatiiviset stafylokokit, aureus, enterokokit, ja sitten täällä rullaamalla löytyy vielä streptococcus viridans ja agalactiae. Ja tästä nyt, jos esimerkiksi tätä stafylokokkus aureusta katsoo, niin tämmöisiä MRSA-aureuksia, tai joilla on niin kuin alentunut herkkyys tai resistenssi, niin niitä on, tästä voi katsoa, että kautta aikaan 3% luokkaa on se osuus niistä aiheuttajista. Sitten täällä on tämä gram-negatiivinen puoli erikseen, E. coli. Ja täältä nyt sitten, jos katsoo sitä kolmannen polven kefalosporiini asiaa, niin tämmöisiä alentuneen herkkyyden tai resistenssikantoja niin on 9% luokkaa. Sitten täällä on se pseudomonas ja enterobakteerit ja klepsiella ja akinetobakteeri löytyy täältä myös. Tämä on tämmöinen, mistä kuka tahansa, jolla on internet käytössä, niin voi mennä katsomaan. Täältä löytyy myös tapauskuolevuus viikon ja 28 päivän aikana. Ja sitten siellä on vielä mikrobeittain jaoteltuna. Ja on vielä aiheuttaja mikrobit eri potilasryhmissä. Täällä on aika paljon tätä tietoa, että sitä ei ehkä niin kuin kaikki kerralla aukeakaan. Mutta sitten täällä on leikkausalueen infektioille ihan sama juttu. Että täältä voi valita täällä onkin näköjään, ei olekaan tämmöistä kaikki mahdollista, kun nämä on niin eri lailla ollut eri vuosina. Että tässä nyt 2015 on tämä viimeinen, mutta täältä löytyy kanssa nämä mikrobiherkkyydet täältä alta tai alempaa. Ja näiden leikkausalueen infektioiden kanssa, niin täällä on nämä infektiotyypit, eli onko pinnallinen vai syvä vai tämmöinen leikkausalueinfektio, nämä on täällä tälleen erikseen. Hyvä. Mä en nyt siis mitään semmoista sen kummempaa yhteenvetoa ole tehnyt tästä sirossa olleista. Siis resistenssitilannehan on Suomessa hyvä, niin kuin kuulimme, niin se on myös on näissä, mutta täältä pääsee ihan mukavasti, niin itse katselee näitä, jos kiinnostaa. Sitten me jatketaan tästä Euroopan tilanteesta vielä näissä hoitoon liittyvissä infektioissa. Eli mä oon nyt tähän kasannut näitä hoitoon liittyvien infektioiden herkkyys- tai resistenssiasioita niin tämän 2011 tehdyn prevalenssitutkimuksen perusteella. Eli silloin Suomessa tehtiin se 59 sairaalaa osallistui ja yhteensä 771 hoitoon liittyvää infektiota todettiin. Ja näistä 368 infektiossa oli mikrobilöydös. Eli vajaa puolet oli tämmöisiä viljelypositiivisia ja 471 mikrobikantaa eristettiin. Ja tässä on nyt tämä piirakka kuvaa tätä infektiotyyppien jakaumaa, eli tuo tuommoinen vihreä lohko on keuhkokuumeet tai alempien hengitysteiden infektiot. Sitten tuo harmaan sininen siinä vieressä ne virtsatien infektiot ja tuo ruskea on kirurgiset infektiot. Tässä on nyt kaikki erikoisalat, potilasryhmät niin kuin klimpissä. Ja tämäkin tieto on itse asiassa löydettävissä kenelle tahansa sieltä ECDC-verkkosivulta, et ecdc.europa.eu ja sitten hakee sieltä hoitoon liittyvät infektiot, niin pääsee tämmöiseen PPS Interactive Database ja siitä niin löytyy sitten erilaisia asioita, että nämä seuraavat tiedot on tästä antimikrobilääkeresistenssiosiosta täältä ihan haettavissa. No 62 aureuskantaa oli noista infektioista eristetty ja resistenssijakauma Euroopan kartalla, siis Suomessa 62
Ja meidän tilanne oli tosiaan sellainen, että niistä alle 10% oli metitsiliiniresistenttejä. Ja tässä on nyt tämä Euroopan kartta samalla, ja aika samanlainen tuo jakauma varmaan on kuin niinku ylipäänsä se resistenssitilanne. Et hyvin vastaa sitä, että ne sairaaloissakin ne resistentit pöpöt sitten on yleisempiä, jos ne on siellä kaiken kaikkiaan yleisempiä. Sitten tässä oli nämä vankomysiiniresistentit, enterokokit, ja niitä nyt sattuu olemaan Suomessa 62 kantaa, mistä tämä prosenttilukema on laskettu, ja edelleen Suomi on mukavan vaaleana siellä, mutta sitten siellä on muualla Euroopassa paljonkin niitä resistenttejä kantoja. No sitten tässä on nämä kolmannen polven kefalosporiineille alentunut herkkyys, E. coolit ja klebsiellat, ja noita E. coolien osalta niin, ei ollakaan enää ihan vaaleana tuolla tässäkään tutkimuksessa oltu, että siellä se on jo 10-20% välillä ollut se herkkyydeltä alentuneiden tai resistenttien osuus. Klebsiellan osalta kantoja oli vain parikymmentä, mutta niistä ei ollut Suomessa silloin noita resistenttejä. Sitten tässä oli karbapeneemille samat, tai karbapeneemiresistenssiprevalenssi tai alentunut herkkyys, niin niitä ei silloin kummankaan bakteeri osalta löytynyt. Ja sitten oikeastaan niin kuin tässä nyt yhteenvetona tavallaan, niin Outi ja kumppani, tai Mari Kanerva ja Jukka Olgren ja Outi tekivät tässä pari vuotta sitten tämmöisen synteesin eri lähteistä, yhdistivät tietoja, ja tämä onkin oikeastaan se asia, että hoitoon liittyvistä infektioista kun puhutaan, niin sieltä sirotietokannasta löytyy jo hoitoon liittyviä infektioiden resistenssitilanteesta. Just eikä melkein, mutta että meillä ei ole mitään sellaista, mistä me niin kuin koko Suomen laajuisesti tällä hetkellä saataisiin semmoista tietoa. Niin sitten yhdistämällä tätä prevalenssitutkimuksessa kerättyä tietoa, tartuntatautirekisterin tietoa, FIRE-tietokannan tietoa ja SIRO-tietoa, niin pystytään kuitenkin vähän arvioimaan, että mikä se tilanne noin maalaajuisesti olisi. Ja tämän tutkimuksen, tässä oli tämä 2011 vuosi, kun tehtiin se ensimmäinen ACDC-prevalenssi, niin näistä muista tietokannoista samalta vuodelta haettiin tietoa. Ja se tulos oli semmoinen, että tämä on toki arvio, ja tässä on luottamusvälit ovat kohtuullisen suuret, mutta että noin 2500 infektiota Suomessa vuonna 2011 moniresistenttien bakteerien aiheuttamana niin kuin hoitoon liittyen. Ja sitten pystyttiin arvioimaan, että ehkä 70-80 sairaalainfektio kuolemaa näistä johtuen. Niin on tämä ihan todellinen ongelma. Ja sitten jos tavallaan tuosta ECDCin prevalenssitutkimusta 2011 arvioiden, niin siinä raportissa oli tämmöisiä lukuja, että Euroopassa MRS on aiheuttamia hoitoon liittyviä infektioita 180 000 vuodessa, ja sitten karbapeneemiresistenttien enterobakteerien aiheuttamia vajaa 100 000 vuodessa. Niin kyllä me ihan niin kuin merkittävän ongelman äärellä tässä ollaan, ja keinoja pitäisi keksiä. Ja sitten ihan lopuksi muistutuksena, että tämä mikrobilääkkeiden käyttö on nyt sit se asia kanssa, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Eli kulutusseurantaa EU-tasolla ESACnet kerää lähinnä myyntiä tai myyntitilastoista, ja Suomessa niin kuin mikrobilääkeprevalenssia on selvitetty näiden prevalenssitutkimusten yhteydessä, ja 2011 akuuttisairaalapotilaista 40% reilulla oli antimikrobilääke päällä, pitkäaikaislaitosten asukkaillakin 2013 niin 17%, että se on, kuulostaa aika paljolta, mutta tämän seurannan kehittäminen varmasti on tarpeen, ja strategiaa tässä hiotaan. Mutta mikrobilääkkeiden käyttöä rajoittamalla ja järkeistämällä, niin varmaan tämä resistenssiasiakin tässä saadaan jollain lailla pysymään toivottavasti hallinnassa. Kiitoksia. Olisiko keskustelua?
Kiitoksia Emmi. Eli Emmille kysymyksiä. Alkaako pikkuhiljaa? Eli siellä takana. Hetki. Odota mikrofoni vielä. Hei vaan. Minulla ei oikeastaan ole kysymystä, vaan minulla on tämmöinen kommentti. Kun itse toimin tuolla terveyskeskuspäivystyksessä, niin sairaanhoitajana, niin tämä suomalaisillahan on tämä, että joka tautiin antibiootti pitäisi saada. Että siinä on varmaan se suurin kynnys, että ihmisiä pitäisi tiedottaa näillä infektioaikoina, että kaikkiin infektioihin ei tarvitse välttämättä antibioottia. Että tämmöisiä ihan tietoiskuja telkkarissa tai jossakin. Että ja tietysti onneksi nyt nuoret lääkärit on nykyään aika hyvin ottanut käyttöön sen, että ei ihan heti sitä antibioottia aloiteta. Kiitos. Erinomainen kommentti. Mä voisin tähän sanoa, että näin lastenlääkärinä niin parikymmentä vuotta sitten tilanne oli huomattavasti selvästi enemmän semmoinen, että vanhemmat halusivat aina sen antibioottikuurin korvatulehdukseen, oli sitä tulehdusta tai ei, mutta nyt se on kyllä ainakin tuolla lasten puolella vähän niin kuin jotenkin tuntuu, että valistus on mennyt perille. Varmaan tästä ohjelmasta kaikkien meidän täytyy sitä tehdä. Kirjoitetaan sen verran paljon, että jos EU-tasolla puhutaan tästä asiasta ja kansalaisten tietämyksestä, että miten he tietää niin kuin mikrobilääkeresistenssistä ja niin kuin antibioottien käytöstä, niin suomalaiset on siinä kyllä ihan EU-huippua. Mutta niin kuin sanottu, niin se ei tarkoita sitä, että ei lisää pitäisi tehdä. Ja todella niin kuin sanottu, niin varmaan tässä on kanssa tässä lääkäreiden joukossa tätä sukupuolen vaihdosta tavallaan niin kuin tapahtunut. Mutta että niin kuin sanottu, niin kyllä tätä pitää koko ajan pitää pinnalla. Että niin kuin influenssaan ei tätä aina antibiootteja, ja meillä on paljon hengitystieinfektioita avopuolella, jotka tosiaan, niin kuin sanottu, niin ei sitä niin kuin heti alkuvaiheessa kaipaa. Vielä kysymyksiä, Jari kommentteja. Jarilla oli. Oliko sulla Jari? Joo. Aikaa kysyä. Joo, kiitos selkeästä esityksestä. Voiko laittaa sen kuvan, jossa oli se Klebsiella pneumoniassa näkyy ne infektiot, karpapeneemiresistenssi, joo tämä. Ei, tämä on ESBL. No tuossa karpapeneemiresistenssi oikealla, mä katson siellä Puolaa, se on punainen. Mä mietin sitä, että kun nämä on nyt hoitoon liittyviä infektioita, niin minkälaisia infektioita ne on, koska ne on Puolahan on vihreä näissä EASNetin invasiivisissa infektioissa. Toi on hyvä kysymys, että pitäisi tarkistaa sieltä. Voisi katsoa, että minkä tyyppisiä ne on. Niin. Tuossahan on mukana kaiken tyyppiset infektiot. Mutta sen verran voisin osin sanoa periaatteessa, että kyllähän se niin on, että sitten kun me katsotaan näitä niin kuin kaikkia infektioita, niin kyllähän se sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin sinne, että kuitenkin sitten kun me puhutaan hoitoon liittyvistä infektioista, yleensä ne resistenssiprosentit niin keskimäärin on kuitenkin niin kuin korkeampia niin kuin ihan kaikkinensa, jos ajatellaan niin kuin tätä ESBL-tilannetta esimerkiksi, jos me katsotaan, niin kuin, jos me katsotaan, verrataan avo- ja sairaalapuolta, niin kyllä se sitten kuitenkin sit tavallaan ne resistenssiprosentit keskimäärin on kuitenkin kaiken kaikkiaan niin kuin täytyy muistaa, että tämä on prevalenssi, tämä on niin kuin poikkileikkoa se yhtenä päivänä. Siitä on joku vuosi vielä aikaa. Joo, mutta että periaatteessa niin kuin silläkin voi olla toki vaikutusta nyt tähän. Mutta siinä löytyy sieltä ECDCin sivuilta, että mä voin kaivaa sulle tämän tiedon kyllä. Eli tosiaan, jos ajattelee siroseurantaa ja verivillypositiiviset infektiot ja joku EK oli, niin kyllä se ESBL prosentti on korkeampi sillä puolella kuin, niin kuin koko Suomessa tartuntatautirekisterissä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin näistä lukumääristä, mitä hoitoon liittyviin infektioihin tulee, mitä me on tehty arvioita, niin toki on luut on niin kuin huolestuttavia, mutta sitten taas me ajatellaan hoitoon liittyviä infektioja kaikkinensa, niin jos vuositasolla meillä on joku noin 50 000 akuutti sairaalassa tapahtuvaa hoitoon liittyvää infektiota, niin kuitenkin sit toistaiseksi niin kuin tämä resistenssiongelma niin, vastaa niistä niin kuin pienempää osaa. Että sit kun mietitään tätä ehkäisyä ja torjuntaa, niin pitää niin kuin kohdistaa se kaikkiin aiheuttajamikrobeihin, ei vaan resistentteihin. Mutta samat keinot puree, kun infektioita ehkäistään, mitä liittyy sitten katetrien asettamiseen ja muuhun, niin niillä sitten toimilla niin ehkäistään sekä herkkien mikrobien aiheuttamia infektioita että resistenttejä. Eli nyt sitten jatketaan ohjelmassa seuraavana